Lulu Ranne, liikenneviestintä- ja sisäministeri, esitteli hallituksen esityksen ulkomaalaislain muuttamisesta täysistunnossa 8.10.2024. Hänen puheenvuoronsa oli laaja katsaus esityksen taustoihin, tavoitteisiin ja konkreettisiin toimenpiteisiin. Hän toi esille, että lakiesitys pohjautuu hallitusohjelman maahanmuuttopoliittisiin linjauksiin, jotka koskevat erityisesti säilöönottoa ja maahantulokieltoa. Keskeisenä tavoitteena on tehostaa laittomasti maassa oleskelevien henkilöiden maasta poistamista sekä parantaa yleisen järjestyksen turvallisuuden ja kansallisen turvallisuuden suojaamista. Puheenvuorossaan Ranne korosti kolmea keskeistä uudistuskokonaisuutta. Ensimmäinen. Säilöönoton sääntelyn tiukennukset. Esitys mahdollistaisi henkilön säilöönoton yleisen järjestyksen ja turvallisuuden perusteella. Uudistuksen mukaan säilössäpitoa voitaisiin pidentää nykyisestä enimmäiskestosta 6 kuukautta 12 kuukaudella tietyissä tapauksissa, jolloin maksimikesto olisi 18 kuukautta. Lisäksi säilöönottoa voitaisiin jatkaa 6 kuukaudella ennen maastapoistamispäätöksen tekemistä, jos henkilön katsotaan vaarantavan kansallista turvallisuutta. Ranne korosti, että säilöönotto on tehokas tapa varmistaa henkilön läsnäolo palautushetkellä, etenkin jos henkilö vastustaa palauttamista. Näitä tiukennuksia tarvitaan erityisesti tilanteessa, joissa on kyse vakavista rikoksista, kuten terrorismirikoksista. Maahantulokielon sääntelyn uudistukset. Kohta 2. Esitys mahdollistaa maahantulokielon määräämisen enintään 15 vuoden ajaksi ja toistaiseksi voimassa olevan kielon ilman rikostuomiota, jos kyse on kansallisen turvallisuuden vaarantamisesta. Tämä mahdollisuus koskisi myös tapauksia, joissa ulkomaalainen oleskelee Suomen ulkopuolella, mutta muodostaa uhan turvallisuudelle. Tällainen henkilö voisi olla esimerkiksi ulkomailla terrorismiin osallistunut tai terroristista toimintaa tukenut henkilö. Uudistus antaa viranomaisille paremmat keinot estää uhkaavien henkilöiden pääsy Suomeen ja Schengen-alueelle. Kohta 3. Paluudirektiivin mukaiset tiukennukset. Esitys sisältää Euroopan unionin paluudirektiivin tarjoamia tiukennuksia ja käytäntöjä, jotka tukevat hallituksen pyrkimystä tiukentaa turvapaikkapolitiikkaa. Tiukennukset koskevat esimerkiksi säilöönoton enimmäiskeston pidentämistä, pakenemisen vaaran arviointia ja kokonaisharkinnan rajoittamista maahantulokielon määräämisessä. Näiden muutosten taustalla on myös komission ehdotukset paluudirektiivin hätätilanteita ja ulkomaalaisten yhteistyövelvoitteita koskien. Ranne päätti puheenvuoronsa toteamalla, että muutoksilla arvioidaan olevan vähän vaikutusta niihin ulkomaalaisiin, jotka noudattavat lakia ja velvoitteita. Esityksen kohderyhmänä ovat siis yhteiskunnalle vaaralliset rikolliset ja henkilöt, jotka kieltäytyvät tekemästä yhteistyötä viranomaisten kanssa. Uudistukset ovat osa laajempaa pyrkimystä parantaa yleistä ja kansallista turvallisuutta Suomessa. Arvoisa puhemies, käsillä olevalla hallituksen esityksellä ehdotetaan muutettavaksi ulkomaalaislakia. Esityksellä pannaan toimeen useampia hallitusohjelman maahanmuuttopoliittisia kirjauksia. Ne liittyvät säilöönottoa ja maahantulokieltoa koskevaan sääntelyyn sekä tavoitteeseen sisällyttää paluudirektiivin mahdollistamat tiukennukset kansalliseen lainsäädäntöön. Esitettävillä muutoksilla pyritään tehostamaan laittomasti maassa oleskelevien henkilöiden maasta poistamista ja turvaamaan paremmin yleinen järjestys ja turvallisuus sekä kansallinen turvallisuus yhteiskunnassamme. Hallitus esittää ensinnäkin muutoksia säilöönottoa koskevaan sääntelyyn. Laissa mahdollistettaisiin henkilön säilöönotto yleisen järjestyksen ja yleisen turvallisuuden perusteella.
Lisäksi esitetään mahdollisuutta jatkaa säilössäpitoa nykyisen 6 kuukauden sijaan 12 kuukaudella tietyissä maasta poistamiseen liittyvissä tilanteissa. Näissä tilanteissa säilössäpidon enimmäiskesto voisi näin ollen olla 18 kuukautta. Uutena lakiin lisättäisiin mahdollisuus jatkaa säilöönottoa 6 kuukaudella ennen maastapoistamispäätöksen tekemistä yleiseen järjestykseen ja turvallisuuteen sekä kansalliseen turvallisuuteen liittyvissä tilanteissa. Säilöönottoa koskevat uudistukset tukisivat tavoitetta tehostaa kielteisen päätöksen saaneiden maastapoistamista. Käytännössä vain säilöönotolla voidaan tehokkaasti varmistaa sellaisen ulkomaalaisen läsnäolo maastapoistamishetkellä, joka vastustaa palauttamista. Säilöönottoa koskevilla uudistuksilla varaudutaan tilanteisiin, joissa maassa ollaan poistamassa esimerkiksi terrorismirikokseen syyllistynyttä henkilöä, jonka maasta poistaminen viivästyy. Arvoisa puhemies, toisena uudistettavana sääntelykokonaisuutena käsillä olevassa esityksessä on maahantulokieltoa koskeva sääntely. Muutokset koskisivat erityisesti mahdollisuutta enintään 15 vuoden määräaikaisen maahantulokiellon määräämiseen ja toistaiseksi voimassa olevan maahantulokiellon määräämiseen ilman rikostuomiota silloin, kun kyse on kansallisen turvallisuuden vaarantamisesta. Lisäksi esitetään kokonaisharkinnan rajaamista tietyiltä osin maahantulokieltoa määrättäessä. Enintään 15 vuoden määräaikainen maahantulokielto olisi yhtä pitkä kuin jo nyt unionin kansalaiselle ja hänen perheenjäsenelleen määrättävän maahantulokiellon enimmäispituus. Muutoksen johdosta ulkomaalaiselle määrättävän maahantulokiellon pituus saataisiin tietyissä tilanteissa vastaamaan paremmin teon vakavuutta. Turvallisuusviranomaiset ovat jo pitkään pitäneet esillä mahdollisuutta oleskeluluvan peruuttamiseen ja maahantulokielon määräämiseen yleisen järjestyksen ja turvallisuuden sekä kansallisen turvallisuuden perusteella myös sellaisessa tilanteessa, jossa ulkomaalainen oleskelee Suomen ulkopuolella. Nyt tämä uudistus esitetään sisällytettäväksi ulkomaalaislakiin. Jatkossa viranomaisilla olisi paremmat valmiudet estää sellaisten Suomen oleskeluluvan omaavien ulkomaalaisten pääsy Suomeen ja muualle Schengen-alueelle, jotka voivat muodostaa vakavan uhkan kansalliselle turvallisuudelle. Kyse voi olla esimerkiksi henkilöistä, jotka ulkomailla oleskellessaan ovat osallistuneet terroristiseen toimintaan tai ovat jollain tavoin tukeneet terroristista toimintaa. Arvoisa puhemies! Kolmantena uudistuksena lakiin esitetään sisällytettäväksi Euroopan unionin paluudirektiivin mahdollistamat tiukennukset ja parhaat käytänteet, jotka tukevat hallituksen tavoitteita tiukentaa turvapaikkapolitiikkaa. Tällaiset muutosehdotukset liittyvät esimerkiksi säilöönoton enimmäiskeston pidentämiseen, josta oli puhetta jo aiemmin, ja pakenemisen vaaran arviointiin, paluudirektiivin hätätilanteeseen ja kokonaisharkinnan rajoittamiseen tietyissä maahantulokiellon määräämistilanteissa. Lisäksi viime lainsäädäntökaudella unionin toimielimissä pöydälle jääneestä paluudirektiiviä koskevasta komission ehdotuksesta on tunnistettu joitain muutosmahdollisuuksia, kuten pakenemisen vaaran arviointiperusteet ja ulkomaalaisen velvoite tehdä yhteistyötä viranomaisten kanssa. Nämä muutokset voidaan tehdä jo nykyisen paluudirektiivin puitteissa. Arvoisa puhemies, lopuksi totean, että ehdotetuilla muutoksilla arvioidaan olevan vain vähän vaikutusta sellaisiin ulkomaalaisiin, jotka noudattavat yhteiskunnan sääntöjä ja määräyksiä, kuten velvoitetta poistua maasta. Ehdotukset kohdistuisivat yhteiskunnalle vaarallisiin rikollisiin ja henkilöihin, jotka kieltäytyvät tekemästä yhteistyötä viranomaisten kanssa. Ulkomaalaislain muutokset turvaavat yleistä järjestystä ja turvallisuutta ja kansallista turvallisuutta.